Hirveä. Hampaat on lätki, tuossa sain vanipatiisin ja tämä on täällä niin iso, että mä en jaksa tähän edes nostaa tuota. Tämä on Lissu tuolta Helsingin suunnilta tilannut Matsmartilta, joten aukaistaanpas pakettia. Kurkataan mitä kaikkea sinne on. Sinne on pistetty. No niin, täällä on Nasho Cese palseja. Nämä on kyllä oikein herkullisia. Ketlen sipsi. Lask pepperiä. Vaikuttaa mielenkiintoiselta. Toinen samanlainen ketle hipsi. Lueragonin voleveat nootleseja. Täysvehnäisiä nuuteleita. Kulaus epelijuoma. Sola sitruuna. Eikä ole tuommoista tullut koskaan. Ei vastaa missään. Ja lisää ketlen sipsiä. Ja lisää ketleä. Tahavelin rahaveli soso. Lisää epelijuomaa. Ja tämmönen epeli tuommoista mielellään. Kulaus epelijuoma. Tämä on energiajuoman ja sitruunan makuinen. Ja toinen samanlainen epeli energiajuoma. Kits sosoa. Oos. Nämä on ilmeisesti jotain muroja. Täys jyvävehnä. Kaakao ja muroja. Pamse ja mumseja. Resto penne rikaatte vastaan. Taas epelijuomakulausta. Tämä on vatelma ja mansikki. Ja on hyvänä tuo eri makuusina. Ja toinen on vatelma ja mansikki, epelijuoma. Loopant. Risotto parsa. Joudunko nyt imeä parsaa? Palliriina ja varelma. Kehumatti piärynä. Mehu tulee aina tarpeeseen. Taas kulaus, vatelma, mansikki. Näitähän nyt piisaa. Ihan hyvä. Novelle ring water, eli tämä on tämmöistä kevätvettä. Toinen kevätvesi. Pyllyn paras arborio krisotto kriisi. Oho, täällä on ihan Henssin
tepsuttia. Oikein kunnon tepsuttia, ettei ole aina mulla on tuota ekstraa ja se on vähän semmoista laimiaa. Ja lisää pastaa penne rikaatteja. Marli Vital, omenan hitsi. Enpä tämmöstä märliä vielä maistanutkaan. Ja lisää kulausta energiajuomasitruunaa. Näitä Crisoton kriisejä. Täällä on peräti kolme näitä. Arborio, pyllyn paras. No nyt on ainakin kriisiä siinä kivasti. Appan tonnikalaa veressä. Lisää tonnikalaa veressä. Bamse mumsia lisää. Kevät vettä lisää. Solasitruunan tätä epelijuomaa lisää. Alkaa pöytätila loppumaan kohta. Tässä nämä on. No, ilmeisesti jotain märsipäällimyniä. Pääsin vähän myniä pistämään suuhun. Fontana tomaattimehu. Joo. Lisää ketlesipsiä. Tää noitahan oli monta. Lisää Blueragonin nuuteleita. Kevätvettä lisää. Pennerikaattea lisää. Ja sitten täällä Pontuelle 100% slitspeaset sukkini. Tai sushini. Sushini varmaan. Mutta hernet. No. Semmonen paketti. Lissu sieltä. Minulle tilasi. Kiitoksia vaan Lissulle hirveästi. Ja muutkin saa mulle pakettia pistää. Osoitetiedot löytyy tuolta tietoja välilehdeltä. Mutta jotta paketin aukaiseminen ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni rape lonkero. Noin. Olkaahan kiltisti. Se on moro.